Tervetuloa seuraamaan kakkosdivisioonan lohkokaarten ottelua KPK Pingin. Vierasjoukkueessa pelaavat seuraavat pelaajat. Maalissa 30 alapuolella Teemu ja 31 Myllynen Niklas. Kenttäpelaajat 2 Heponen Valtteri, 3 Järvinen Henri, 4 Roulu Joni, 6 Tuomaan Toni, 7 Niemi Teemu, 8 Kuusista Kalle, 9 Kokkaslaan Iiro, 11 Orenius Jesse, 12 Kaskinen Santeri, 15 Nissi Harri, 17 Vainu Iika, 18 Rontu Olli, 20 Kautto Marius, 21 Pajunen Karri, 24 Suomen Tapu, 26 Keskitalo Aleksi, 28 Pyörin Puukka ja 44 Toivonen Juuso. Kotijoukkueessa maalivahdit 30 Tuokkonen Joonas ja 32 Soinio Josef. Kenttäpelaajat 5 Auvinen Daniel, 6 Takala Samuli, 8 Lehtinen Ikke, 10 Ruohomäki Joni, 11 Keskinen Kalle, 14 Nieminen Eetu, 15 Leinonen Jani, 18 Puolipäivä Tatu, 19 Hyvärinen Aku, 20 Huhtala Matias, 24 Viinki Tomi, 29 Kolistaja Atte, 38 Mäkinen Miko, 51 Haavisto Miko, 59 Juselius Tuomas ja 83 Lippinen Eetu. Otteluun tuomitsevat Paukku Oskar ja Ruohonen Jouni. Ja ilman ottelun isäntänä Koja. Kunnioita peliä vaan, muistuttaa kunnioittamaan kiekkoperheen kaikkia jäseniä, pelaajia, valmentajia, tuomareita ja vanhempia. Pelin kunnioittamisessa on kyse hyvästä käytöksestä. Siitä, että annat kaikkesi oman joukkueesi puolesta, mutta kunnioitat silti vastustajaa. Muista kunnioitus myös katsomossa. Käyttäydy hallilla, kuten sen ulkopuolella. Ole esimerkki. Hei, nyt he!
ottelun isäntänä tosiaan Kojar ja avauskiekon tulee pudottamaan toimitusjohtaja Heikki Aro. Thank you.
Thank you.
KKK-pelaaja numero 18, Tati Tuomitalo, 2 minuuttia, syy polttaaminen, aika 10.37. Thank you.
Koskinen ja 18 Tatu Tuomitalo. Tatu Ypärisen kumiyritykset Kinnaskoski Oy, Mäntänfysikoinen hoitolaitos ja Kalle Keskisen SPS Rinnas Paavo Kolmatta Järvinen ja Tatu Tuomitalo Kodaa Rinnamäntä. Numero 12, Santeri Kaskinen, 2 minuuttia syy korkean alla, aika 17.05. Ensimmäistä erää jäljellä 1 minuutti. Joukkue täysin etuisi. Let's go!
tekijänä 12 Santeri Kaskinen, syöttäjä 4 Joni Rauru ja 15 Matti Rissi. Aika 19.17. Ensimmäisessä erässä vieras joukkue 13 ja kotijoukkue 16.